دونك ديتها وقتاش من العام سي الخضر بلومي؟ كثر معاه. شاركت في ماتش، انا خلينا من بالون دور، خلينا من هذو الالقاب هذو تاع شاركت ماتش اللي في تاريخ الجزائر ما لعبوا قبلي، ما غادي يجوا وحدين يلعبوا فيه. تاريخ مع سيليكسيون مونديال كونت لوروب، كنت مع لا كريم مونديال، لا مير جينيراسيون تاع بولي، سوكراتيس، فاكاو، زيكو، اوسكار، كان بلاتيني، بيكون بوير، زوف اللي ماركيت له هدف. تلعبي مع هادو الشاب قال لك تهضري. Algeria, number 4, Lakhdar Belloumi. Poland, number 4, Zbigniew Boniek. Representing Portugal, number 5, Humberto. From Yugoslavia and the Cosmos, number 6, Ladislav Bogicevic. From England, number 8, Kevin Keegan. Representing Holland, number 9, Rudy Krol. Also from Holland and the Cosmos, number 11, Johan Neeskens. Representing Austria, number 12, Bruno Pestai. From France, number 14, Michel Platini. Number 15, from Italy, Paolo Rossi. From Yugoslavia, number 18, Nenad Stojkovic. Representing Italy, number 19, Marco Tardelli. From West Germany, number 21, Harald Schumacher. And from Italy, number 22, Dino Zoff. The assistant coach of the European All-Stars from Czechoslovakia, Josef Venglat. The coach of the European All-Stars from West Germany, Jupp Kerwal. And the playing captain of Europe from West Germany, number 2, Franz Beckenbauer. And now, for the rest of the world All-Stars, from Kuwait, number 1, Faisal Al-Dakir. From the United States and the Cosmos, number 3, Rick Davis. From Algeria, number 4, Lakhdar Belloumi. Representing the United States and the Cosmos, number 5, Giorgio Pinaglia. From Peru, number 6, Jaime Duarte. From Brazil, number 7, Falcao. From Honduras, number 8, Roberto Figueroa. Representing Brazil, number 9, Junior. Also representing Brazil, number 10, Zico. From Japan, number 12, Yasuhiko Okudera. From Brazil, number 14, Oscar.
Colombia, number 15, Astolfo Romero. Representing Mexico, number 16, Hugo Sanchez. Number 17, from Brazil, Socrates. From Honduras, number 21, Julio Cesar Arzun. From Cameroon, number 22, Thomas Nkono. The assistant coach of the rest of the world All-Stars from Brazil, Antonio Ferreira. The coach of the rest of the world All-Stars, also from Brazil, Tele Santana. And the honorary captain of the rest of the world team from Brazil, Edson Arantes de Nascimento Pelé. Numero 1 Marco Tardelliassa Napolin joukkueessa. Bruno Pezzai numero 12, kotimaahan on alun pitäen Oscar, Brasilia. Numero 15 Astolfo Romero, Colombia. Ja numero 9, hänhän on Brasilian junior salaisuuden. Ja toisena rajamiehenä keltainen lippu kourassaan tuolla selostamoja vastapäätä on Gino Hippolito, toista Socrates, Brasilia ja 10 Chico, Brasilia, siis Brasilian keskikenttätrio ja kärkimiehinä 4 Lakhdar Belumi, Algeria, palloilun mahtimaat kuin Italia, Saksan liittotasavalta ja Suomi. Ja Dino Zoff siellä Euroopan maalissa osoitti jälleen kerran kykynsä. Dino Zoffhan on maaottelua kaiken kaikkiaan 106 maaottelua. Hän on jo 40-vuotias ja erikoista Falcao numero 7 muun maailman joukkueessa. Ja kuten mainittu, tämän ottelun kaikki tulot, niin pääsylipputulot kuin televisiointi ja mainostulotkin menevät vähentämättömänä kiperästi kaipaamaansa avustusta. Chico. Tällaisia pelaajia. Ardiles oli tulossa tänne vielä muutama päivä sitten, mutta eipä vain hänkään ole täällä paikalla. Ennen kaikkeahan täältä tietenkin ne kaivattiin ja kaivataan, se täytyy sanoa, kohuttua tähteä Diego Maradonaa, mutta näin ainakin väitetään, ettei hänen nykyinen seuransa Barcelona on siis mukana totta kai näissä hyväntekeväisyysotteluissa. Tämä on kaiken kaikkiaan järjestyksessään 3. jalkapallon hyväntekeväisyysottelu, mattiin aikanaan Saksan liittotasavallassa ja sitten ja siinä antoi Blachasi aikanaan, kuten varmasti muistatte, 4 vuotta New Yorkin Cosmos-joukkueessa ja tällä samaisella stadionilla. Täällähän on tämä Keino Pin ja Luumi. Chico, Socrates. Ja jos ottelun alkuhetket ehkä olivat valkoasuisen Euroopan joukkueen lievää painostusta, niin nyt on tilanne huomattavasti tasoittunut. Ja myöskin vihreäasuinen muun maailman joukkue tekee erittäin hienoja hyökkäyksiä, kuten yritti siinäkin rakentaa. ...1963. 15 minuuttia on nyt pelattu ottelun ensimmäistä puoliaikaa ja tilanne on edelleenkin tasan 0-0. Ja siellä on rajamiehen lippu ylhäällä. Luumi.
Laitainen. Belumin keskitys, hyvä keskitys. Tämän omaan hyökkäystään Falcao. Belumi täällä oikeassa laidassa, jälleen tulee tuo samainen keskitys ja niin peli sitten jatkuu. Sokrates. Duarte. Falcao. 22 minuuttia ja tilanne on edelleenkin 0-0. Konjek. Siinä oli Euroopalla todella hyvin vaarallinen tilanne. Ehkäpä tuon Beckenbauerin missaaman tilanteen jälkeen toiseksi vaarallisin, mutta ei siitäkään mitään tullut. Junior. Falcao. Sokrates upeasti rinnalla alas. Junior. Falcao ja nyt tulee melko varmasti korkea keskitys, kuten tuleekin. Falcao puolustukseen, siitä meni pallo Kulmuriksi, joka on jo annettu. Pakken. Runsaat 2. Nyt kyllä Thomas. Nyt Belumi, Algerian Belumi. Ote, mutta johtomaalia se ei kuitenkaan ole saanut aikaan. Sikko. Ja sitten maali, sen viimeistelee Tsiikko, numero 10. Ja näin on muu maailma siirtynyt ottelussa 1-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa oli pelattu hieman yli 28 minuuttia. Ensin kärjessä George Ginalia järjestelee tilannetta, syöttää tuonne oikealta. Sieltä tuli kova laukaus, sen teki Sanchez ja Zoff ei ottaa vähemmän. Falcao. Sai numero 12. Ja sitten Konjek. Paakin ei kuitenkaan tavoittanut tuota Konjekin syöttöä. Beckenbauer ja nyt on ainakin tällä hetkellä niin kuin lopettelemassa tuota aktiiviuraansa, mutta sen tietää, tapauksiahan on, että silloin tällöin sama mies pelaa useampiakin niin sanottuja jäähyväisotteluja. Sokrates, hyvä syöttö keskeen, mutta Euroopan puolustus siellä onnistuu torjumaan ainakin väliaikaisesti. Zoffin paraatitorjunta, Chico. Beckenbauer. Rajamies siellä jo näytti, että ottelu saatu käyntiin. Turhat katkot ovat toistaiseksi olleet poissa. Ja siinä täydellinen hassi Euroopan joukkueelta. Ja niin Belumi pääsee kuin varkain viemään muun maailman joukkueen 2-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä jaksoa pelattu nyt täyteen 35 minuuttia. Siinä oli todella monenkin miehen harhapotkua ynnä muuta. Ja niin Belumi onnistui tuossa tilanteessa, jossa ei todella voinutkaan epäonnistua vieden muun maailman joukkueen vastoin kaikkia ennakko-odotuksia. Nyt
joku aika sitten ennen ottelua täällä yksi ja toinen oli epätietoinen siitä, että mitäkä tapahtuu mikäli. Ja loistava torjunta kertaa kaikkiaan. Siinä nyt saimme nähdä tämän Kamerunin maalivahdin nopean reagointikyvyn. Suorastaan uskomattomalta tuntui tuo tilanne, mutta niin vain kävi, että näistä brasilialaisista jalkapallotaitureista on kyllä. Ja yleisö osaa täällä antaa suosiotaan hyville kuitenkin edelleenkin hyökkäämässä ja pallo jälleen Sokratesilla. Sitten Falcao. Maalintekijä Bellumi. Minuuttia tulee täyteen ja siinä tukevatekoinen hieman tuollainen kulmikas Giorgio Chinaglia, joka pelaa Kosmoksen joukkueessa. Ja Chinaglia oli siellä paitsi. Bellumi, jonka syöttei Valkrossi. Koniek. Teki Algerian Lakhdar Bellumi, kun ensijakso oli kulunut noin 35 minuuttia. Tänään Bellumihan on pelata. Tämä Bellumi teki ottelun ratkaisevan maalin verran kovaa. Ei toimenpiteitä. Oli jalkapalloilun maailmanmestaruuskilpailuissa, missä Rossi sekä hattutempun hat-trickin Brasilian joukkuetta vastaan, sitten ampui 2 maalia. Sen jälkeen ottelussa Puolaa vastaan. Jalkapalloilun maalintekijä kuningas. Heittäytyessään väistämättömästi tuolle pinnalle. Nyt hyvä tilanne. Maalintekijä. Ponnistamaan hyvin korkealle noissa torjunnoissaan ja äsken ainakin tuo torjuminen oli hänelle kovin helppoa, kuten se oli tällä kertaa myöskin Harald Schumacherille, joka tuli siis Tino Zoffin tilalle. Keegan. Ja Keegan onnistuu kaventamaan 1-2. Siinä oli kyllä hieno eurooppalaisyhdistelmä, nopeat seinäsyötöt ja niin hieman 1970 vuosien takaista MM-loppuotteluhistoriaa. Sokrates. Keisari Frans olisi sieltä otettu pois, mutta näin ei vielä silloin tapahtunut ja nyt Michel Platini. Michel Platini, joka Ranskassa viimeksi pelasi Saint-Étienne'n joukkueessa, mutta on hän. Niin sieltä tulee pois numero 6, aito amerikkalainen numero 3 Rick Davis. Kosmosin joulään, sillä hänen nykyisen seuransahan on New Yorkin Cosmos. Että ensimmäisellä ja kulmapotkuja ensimmäisellä puoliajalla oli eurooppalaisilla 4 ja muun maailmanjoukkueilla 3. Ja paitsi joitakin vielä sellaisille, jotka mahdollisesti näitä tilastoja ensimmäisellä jaksolla itsekin. Davis. Hyvä syöttö tuohon maalin eteen. Ja sieltä Sanchez tapaitsi. Bellumi. Davis.
Ja näin saa muun maailman joukkueen hydrojaheiton. Heiskens. Pelumi. Ja Stoichkov siinä katkaisi tilanteen, pallo yli päätyrajan, muun maailman kulmapotku, se tulee tuolta oikealta puolelta. Sen antamisessa ei tällä kertaa todella viivytelty ja tuosta tuleekin paha tilanne, Schumacher torjuu. Ja jo MM-jalkapallollista muistamme kuinka Schumacher lähes Falcao. Juuri kun aioi sanoa, että ja jälleen Platinilta täydellinen harhasyöttö ja hän onkin siinä hieman harmissaan tuosta syntyneestä tilanteesta. Al-Dakhil, Pelumi. Ei kyllä kovin helpolla onnistu, mutta tuo onnistuu. Betsai onnistuu siinä tasoittamaan tilanteeksi 2-2. On Eurooppa tasoittanut pelin 2-2, kun otteluaikaa oli sen toista puoliaikaa pelattu runsaat 33 minuuttia, ehkä 30,5 minuuttia. Kun numerot muuttuivat 2-2, sitä ei todella kukaan aivan 100% varma. Falcao, Davis, Falcao, niin pallo kulkee vihreäpaitaisilta toiselle. Ettei vaan kostaudu tuo leikittely. Keegan, hyvä syöttö oikeaan laitaan Neiskensille. Rossi. Platini, Coelho ja maalivahti Nkomo. Joskin, ja katsotaanpa tämä tilanne loppuun. Kun ei sittenkään ole kysymys aivan 3 minuuttia peliaikaa vielä jäljellä. Coelho. Muun maailman joukkueen puolustukseen, mutta se tilanne on jo ohi, se on ollut mennyttä. Rossi. Antonioni. Ja maalivahdille tapahtui nyt kyllä paha lipsahdus. Kain tuonne maaliin ja näin on Eurooppaa siirtynyt ottelussa. Nyt uskallan sanoa tai uskaltaisin ja uskallankin sanoa ratkaisevaan 3-2 johtoon, kun peliaika on jäljellä enää vain noin 1,5 minuuttia. Mikäli ei sitten tuota jatkoaikaa ole tullut ja tuo lipsahdus on tällä hetkellä aina päivittäin. Juniorin syöttö, hieman hätäinen syöttö vielä siinä ottelun viimeisillä hetkillä ja niin erotuomari viheltää pilliinsä ja tämä järjestyksessään 3. Unicef-ottelu on päättynyt ja tässä ottelussa nähtiin paljon maaleja, niitä nähtiin kaiken kaikkiaan 5 ja voittamassa kaiken aikaa lisää alaa. Ensimmäisen liigan ottelu suorana lähetyksenä Italiasta USAhan, ei vähiten tietenkään sen takia, että täällä asuu niin paljon italialaisia. Mutta kuten sanottu, tämän ottelun Eurooppa, muu maailma on voittanut täällä New Jerseyssä. Ennakkosuosikkina pidetty Eurooppa odotettua niukemmin maalein 3-2. Toivottavasti olette viihtyneet.